Joo, eiköhän nyt ole sitten aika vetää tämä eipi päätökseensä. Nyt katsotaan tässä tämä välivideo. Ei ole kyllä mun peliä tuossa. Mä en nimittäin tuota Slike tolle puhuttanut. Joo, tässä on nyt pari minuuttia aikaa vetää tämä päätöksensä. Oi! Just. Alku meni hyvin, mutta sitten vähän lopahti. Ei tästä. No, vittu. Hetkinen muuta, tuolla vasemmalla on. Vois muuten kokeilla sitä. Se matka varmaan vaan liian iso, että sitä kuolee, mutta kokeillaan kuitenkin. Eli tästä vittu. Vedetään tämä. Mennään vaikka tuohon ja pudotaudutaan alas. Näin, me skipataan tuo. Jaa, siinä on sirkkeleitä. Mennään vaikka nyt. Ui, ui, ui. Hoho. Vedetään tuossa tuota vipua. Joo, se veti sen tuon tuosta alas. Mennään ylös. Alas. Tuossa noiden yli. Tästäkin. Muuten muistan sen verran, että jos tässähän tuo aika loppuu, niin tänne tulee kaasua. Pitäisiköhän tuo yrittää pelastaa? Sitten saas kyllä Shrike. No, katsotaan mitä täällä on. Jaa! Nyt tuleekin sitten välivideo. No, katsotaan. Jaa, mä en sitten pelasinutkaan tarpeeksi. Voi johtuuko siitä, että kun mä en pitänyt sitä Shrikelilla. Smooth move, Knucklehead. You fight all the way to end of Rapture Farms. Then get punked because you didn't risk enough mudokans. Yes, it's fun to blow them up. But you have got to save at least 50 mudokans if you want to save your own worthless hide. Try again. En minä vittu jaksa niitä salareita mennä vittu etsimään kaikkia. Exit. Jaa, se heittää mut tänne. Okei. No. Tää Let's Play joka tapauksessa olisin tässä näin. En mä ala kaikkia pelastamaan. Joo, ei, oli sitten siinä.